Tässä on mun scooter-checki. Dissin valkoiset käsigripit. Al2. Ihan hyvässä kunnossa. Sitten mulla on Proto SCS. Dissi integroitu headsetti. FK2 forkki. Proto Slider ja V3 ja sitten takarengas on Mädaira. Next. Moi, mä oon Filanson Amon. Mulla on Sacrificein käsigripit, ihan jees. Sitten mulla on AL1 tanko, joka on ihan paska vähän vääntynyt. Sitten Dissin klämppi. Sitten mulla on tää Dissin headsetti, joka on ihan ok. Sitten Madin forkki. Ihan paska. Sitten mulla eturengas on jotkut ihme hyper. Sitten takan on Madi Airot. Sitten mun tää dekki on Skullax. District Skullax V3. Ja klipit tulee kanssa. She looking for this white tee Nikes when I hit the club. They say I can't get in cause I'm dressed like a thug. Fuck the dress code, we bout 100 deep. And they gon' let us in or get their ass beat. Boss hog outlaws roll like the mob. Everybody paid cause we stays on our job. Drop bench GT, a blessing from the Lord. So haters don't be